Eli vuonna 1993 mä muistan sitä aikaa hyvin, siis ravintola-elämä, kun ei enää toi. Tää liikunta oli, se ei ollut enää niinkään mukava harrastus, vaan se oli teennäistä. Välillä jopa hyvä, kun ei itkeä joutunut mennä treeneihin, koska se oli, siitä oli se hauskuus poissa, koska oli pakko menestyä. Ja samoin tuli sitten tää ravintolaelämä. Eli oli valmis tekemään mitä tahansa, halusi pukeutua hyvin puukopossin pukuihin, klubitakkeihin, YMS, tämmöiseen niinku tosi pinnalliseen elämään. Ja et pääsi johonkin Kouvolan Arizona kaivohuoneelle Helsinkiin, Hesperiaan. Minkä takia pääsin sinne, oli paljon tuttuja ihmisiä, vanhempia, ystäviä. Ja yksi oli, että oli väärennetty henkkarit, oli passi, oli ajokortti väärennetty. Sitten Korttelaisen Eeron henkkarit myöhemmin. Hän sai hakea ne useampaa kertaa poliisilaitokseen. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa niin sekin oli, sanotaan, että kun on rankka harrastus, on rankat huvit. Kun harrasti mäkihyppy, harrasti lätkää, niin piti olla vastapainoa sitten rankat huvit. Ja 13-vuotiaana mä kävin laivoilla, mä ajoin autolla niin kuin aika täyspäiväisesti. Nissan 100 NX, tämmönen valkoinen, muutaman kerran Raikaisen Mikon autolla. Raikainen on siis Nummelasta. Eli tällaista aika pinnallista elämää, mutta siis sitten alkoi se sanotaan, että vähän sellainen rikollinen elämäntapa, mikä oli vielä jopa hengessä myöhemmässä vaiheessa. Moottoripyöräonnettomuudessa, auto-onnettomuudessa. Että se nuoruus on jäänyt ehkä vähän, että mä oon kasvanut ehkä liian nopea nuoreksi, niin kuin nuoreksi aikuiseksi, koska vaadittiin kympin suoritus ja koulu kärsi. Mäkihypys taas, mä sain olla oma itteni. Sit mä oon Pätärin Karille aina kiitolli, koska koska niin kun se oli sellainen valmentaja, kuka antoi niin kun itse oppia virheistä ja tehdä virheitä. Et se oli mulle ehkä harrastus, mutta kunnes selkä meni, niin sitten niin kun oma pää pamahti jollain tavalla. Ja halusi niin kun aikuistua liian aikaisin. Tämä oli pakko. Et se lätkä vei sen motivaation siihen normaaliin elämään. Ja mikä on huoli, mikä ehkä on, mistä mä halusin jokaiselle nuorelle sanoa, että sellaista asiaa ei ole, minkä takia kannattaisi oma kroppa hajottaa. Jos valmentajat sanoo niin mitä tahansa, niin ei sen harrastuksen, on sit tulos leipä sulle jossain vaiheessa, niin siitä ei sit kannata tehdä niinku väkipakoa eikä mistään rahasta, vaan kannattaa kasvaa aikuiseksi. Pikkuhiljaa tai nuoreksi aikuiseksi, koska jos liian nopea kasvaa, niin se lapsuus jää tosi lyhyen. Ja sitten tulee tää rikoskierre, että voi tulla elämään. Ainakin omassa elämässä mä huomasin monesta asioista niin, että mulla ei olisi varmaan kalterit ikinä kolissu, jos mä olisin voinut valita noita elämäntilanne. Mut vaadittiin vitus lätkäs, mut peluutettiin 3 vuotta, jopa 4 vuotta vanhemmissa pakkiin, koska oli iso kokonen. Mutta en mä ollut vielä kypsä pelaamaan siinä sen ikässä porukassa, koska se oli niin erilaista fyysistä peliä kuin. 96 mä varastin porukoitten auton ensimmäistä kertaa. Ja meitä oli Muona, Jaska, olisiko ollut hukekyyni, se ei tainnut olla. Muona ja Jaska, ja mä ajoin siis 140-150 siltarumpu. Ja ihmeteltiin, mä olin tajuttomaan, mä olin ainut, muut oli takapenkillä.
Mä ajoin siis jotain noin 150 kilometriä tunnissa kiehuvan kohdalla. Siltarumpuja lähti. Taju, mä löin pää rattiin ja se oli jollain tavalla ehkä herättävä kokemus, mutta se, että miten ihmisenä mä olin helvetin vihanen siitä jopa, että ambulanssi tai pelastuslaitos tuli irrottaa mun päätä. Mä sanoin, että menkää vittuun tästä ambulanssista. Ehkä mä olin nostanut kädet jo siinä vaiheessa pystyyn. Koska eihän siitä elämästä, mä en osannut oikeasti nauttia enää siinä vaiheessa. Mä olin ihan vitun loppu. Mä olin ehkä elämäni parhaimmassa kunnossa, mutta toisaalta mä olin elämäni paskimmassa kunnossa, koska vaadittiin ihan vitusti niin urheilun myötä, kun ne oli viimeisiä vuosia, kun mä pelasin lätkää. Joskus vuonna 2000 jotain, alussa kuitenkin. Mä vedin eka silokeita. Sitten mä vedin anisviinaa ja kukkaa. Ja lähin sit päätin, että mä lähden kyseiseltä lapsuuden hyvältä ystävältä kotia. Ne oli ehtinyt mennä naimisiin. Ja mulla tuli joku päätö, että mulla on pakko viedä joku monttupyörä. Ja mä sitten kävin hakemassa monttupyörän. Mä tulin Eskolanmäen. Lähdin silokkipäissä ajaa, eli ripeille. Ja silloinhan kaikki tuntuu yhtä lailla kuin amfetamiinipsykoosissa. Tuntuu niin kuin sä oot ripeissä, kaikki tuntuu helvetin hyvälle. Mä pääsin noin 300-400 metriä. Sitten mä pääsin semmoiselle hiekkatielle. Se on ainut asia, mitä mä muistan, se hiekkatieltä mä pääsin asfalttitielle. Ja mä muistan semmoisen pitkän suoran. Ja mulla oli joku kaksipuolikas allas. Joku jammu tai kava. Ja mä ajoin ihan urku auki suoraan Eskolanmäen kylttiin. Ja siinä on varmaan ollut 140. Ilman kypärää, ilman mitään, mulla oli farkkusortsit jalas. Ja mä löin pääni Eskolanmäen kylttiin. Toinen jalka osui siihen putkeen. Ja mä lensin noin joku 25 metriä. Mä ryömin siitä pystyyn. Sitten mä muistan, että 250 metrin päästä ensimmäiseltä Eskolanmäen tieltä oli joku pariskunta kuullut, että kuuluu vitunmoinen kolaus. Ja ne oli lähtenyt kattoo. Sitten ne sanoi, että tajut sä, että he kuuli sun pään äänen, että kun sä asuit siihen tolppaan. Että sä et voi olla hengissä, että onko sama mies vai onko se ollut ketään kyydissä. Sanoi, että ei ole ketään, että mä oon yksin. Mä yritin lähteä, sitten sinne tuli helvetinmoinen liuta poliiseet. Ja ne sanoi, että sä et voi. Mä yritin polkea pyörää käyntiä ja lähteä pois tilanteesta. Sitten mä huomasin, että mulla oli jalka varmaan tollaan ympärysmitalta, olisiko ollut 75 senttiä. Valehtelematta. Muana tuli sitten seuraavana aamuna katsomaan mua. Mä olin aamuyöstä, joudun sairaalaan. Olinko mä vuorokauden vai puoli vuorokautta? Silleen, että muistaakseni saman päivän iltapäivän pääsin pois. Mulla pää ja niska mennyt. Aivotärähdys, kallo murtunut. Käsi paskana. Käsi murtunut kuudes paikkaa. Ja olkapää murtunut. Ja polvi paskaa ja imettiin nesteitä pois ja verta jalasta. Ehkä se oli jollain tavalla mun pysäyttävä ajatus, mutta eihän se mua pysäyttänyt vielä. Et vauhti vaan koveni. Sitten tuli kovemmat huumeet ja tuli herska ja neljän ihmisen porukka tuli. Ne tuli sanoi mulle, mä olin hakannut kolme ihmistä jotain kuusalaisia. Sanoi, että nyt maksetaan potut pottuun. Että sun akka sen sellainen tyttöystävä, mä olin parikin.
sanoi, että nyt ei sua voi kukaan auttaa, että sä oot yksin. Sitten niillä oli kaksi alumiinimailaa ja yksi sellainen rautamailaa. Ne hakkas mut sitten kirkon parkkiin. Ja taas lähdettiin mäelle. Mä menetin 1,7 litraa verta, josta tuli sitten pysyviä haittoja puoleksi vuodeksi, ettei muisti toiminut ollenkaan. Ja mua pakotettiin, että mä lähden käräjille, mä en halunnut. Ja silloinen poliisi, KRP:n tutkija, ties mun auto oli siihen aikaan oli sellainen kuin Honda Liiga. Ja me ei haluttu muonankaan kuulua mihinkään, me ei arvostettu niitä ihmisiä. Niin mä joudun kerran kuulustelu automankoista ja 29 auton anastamisesta ja kun oli hävinnyt. Ja mut vangittiinkin sitten. Ja sit mulle kaksi poliisia tuli sanoa, että jos sä et myönnä tuota pahoinpitelyä, niin siinä vaiheessa mulle käy sit itelleen huonosti. Ja mut hakattiin siellä Kouvolan poliisilaitoksessa. Ja niinku... Se, silloin mä aloin varmaan niinku tuli se suke, kuka päätti, että vittu, mua ei kukaan kusipää kyykitä. Et vaikka mä olin tehnyt väärin tekoja, mutta mä huomasin, että virkavaltakaan, niille ei ole puhtaat jauhot pussissa. Ja ehkä ne asiat sai niinku mut entistä enemmän tappeleet tuon niinku virkavaltaa vastaan, mikä oli lapsellista, mutta se oli myös... Siihen oli ihan täys syy, koska jos jatkuvasti kytät hakkaa, ja valtio on tommonen, mikä ruokkii sit väkivaltaa ja uhataan, jos mä en avaa suutani, niin uhataan pahoinpitelyn. Niin mä otin mielellään turpaa, mä varmaan ottaisin tänäkin päivään ja ottaisinkin. Koska mä en avaa ikinä suutani, mä en oo mikään vasikka, mutta mun mielestä mä oon elämässäni mokannut, mutta mä uskon sen, että paljon virkavallallakin on opittavaa monessakin suhteessa. Että ehkä sen takia mä oon kapinoinut koko pienen ikäni 30 vuotta, aika lähelle 25 vuotta on tapellut joko KRP:tä kullia tai sitten ihan normipoliiseita vastaan, koska mun mielestä se on niin epäoikeudenmukaista ihmisiä hakata. Itte mä oon ryssinyt, itte mä oon tykittänyt aineita ja hihaa, itse mä oon vetänyt polleja, mä oon varmasti aiheuttanut monelle ihmiselle myös paljon ikävää. Eli siis Huhtalan Juhaa tutustuin, olisiko ollut 89-90, ja mä tutustuin siihen Kaunisnurmen ala-asteella, eli mitä me ollaan tunnettu 30 vuotta ainakin. Tutustuin Ahti Nilkkaan urheiluluokilla ja muistan sen kun eilisen päivän, kun oltiin niin kuin, yläasteen pihassa, ililuultiin, sitten pyydettiin yläasteella pois koulun pihalta, koska se oli että täysikäiset ei saa olla tässä koulun pihalla. Se oli saman ikäinen kuin minä, pukeutui aika silleen siisteen kuteisiin. En mä tiedä, miksi meillä alkoi niin juttu luistaa. Sitä alettiin käymään kapakoissaan. Sitten tuli tää Kuusaa Kouvola. Puppujengi. Alkoi tulee näitä pahoinpitelyjuttuja. Kun nämä Kuusan natsit, tai mitkä skinit ne olikaan. Mutta se oli aika karu meininki. Silloin hakattiin pesisiä rautamailoilla ja sai itse osumaan ja varmaan joskus antokin, mutta siis ihan jees nuoruutta. Ei ole ollut kuitenkaan sellaista, että mitä ei... Mä uskon, että kaikki on elänyt näin nuoruutta. Niin kun
sanotaan 13-vuotiaana. Ainahan on ollut kaupungin välien selvittelyt. Ja tää nyt ei mikään iso kylä oo tää Kouvola. Niin. Noit tilanteet ja noit on tot elämä. Ja viimeinen kuukausi niin on ollut ehkä elämässä opettavin. Mä oon täyttänyt tässä kesän alussa 40 ja sitten mitkä on ehkä heilauttavimpia asioita on ehkä tää parisuhde. Ja nämä elämäarvot on mennyt aika lailla uusiksi. Ja mä oon siis streitannut, mulla on jäänyt kaikki päihteet, mä oon ollut kohta 1,5 kuukautta kuivilla. Eikä tee kyllä mieli. Välillä tulee niitä hetkiä, tai heikkoja hetkiä, mutta en mä antanut lannista. Vastoinkäymisiä elämässä tulee varmasti useita, mutta se, että miksi nyt just tässä näistä kerron, niin on varmaan se, että ne on aika paljon mua opettanut ihmiseen. Ja sitten se oman terveydestä huolehtiminen, ja siinä on aika paljon petrattavaa vielä. Tässä on vedetty 20 vuotta päin helvettiä, ja nyt kun mä menin sinne Turkuun, niin kyllähän se on, siellä mä oon saanut olla ihan vitun relax ja oon pystynyt keskittymään niinku omaa elämää, itteeni, parisuhteeseen, läheisiin. Ja myös tänään tuli aika sellainen pysäyttävä kokemus. Oikeuden toinen puoli on kohtuus, eli vaikka jos mä itse teen väärin, mä ymmärrän sen ja mä kannan siitä vastuun, mutta mä toivoisin, että myös Suomen valtio ottaisi vastuuta siitä, että se ihmisten pahoinpitely, myös valtio, Suomen virkavalta ja poliisit on harjoittanut sitä mun kohdalla useampaa otteeseen. Enkä mä siitä niin kun, mä en oo ollut mikään helppo tapaus. Mä ymmärrän, että poliisilla on mennyt niinku hermot muuhun monestakin syystä, mutta se, että jos se on 1-5 tilanteita, niin mun mielestä se on taas, se ei oo enää niinku, koska poliisilla on niin paljon enemmän semmoista niinku kättä pidempää, mihin taas tällään talliaan ei pysty. Ja jos mä oon kantanut asetta, niin se ei ole tarkoittanut sitä, että ne olisi voinut hakata mua tai... Jos mä voisin tän sanoa muutaman sanan, niin on ehkä ne asiat, että mä kannan vastuun, mutta jospa virkavalta kantaa myös vastuun siitä, että niin kauan kun ihmisiä kohdellaan negatiivisesti ja pahoinpidellä, niin kauan semmoset vähän sitkeämmät jätkät niin antaa takaisin. Mut joku menettää jossain vaiheessa vielä henkensä. Sain tän Huhtalan Juhalta. Täällä on siis arvo. Ja tää on niinku ikuista elämästä. Ja sanotaan, että tää viimeinen kuukausi on ollut aika mun elämässä. Sanotaan, että jos mä mietin tot 39,5 vuotta, mitä mä niin kuin ennen kuin aloin tekemään näitä, niin on se ollut aika raaka. Raaka elämä on ollut ties missä liemessä, tässä ollaan. Niin ehkä sen takia mulla on tämä, että moni on sanonut, että mun ei kuuluisi olla tässä. Ja moni ei varmaan haluisi, että mä oon tässä. Ja moni on kateellinen. Moni voi olla niin kuin vihainen. Moni voi olla raivossa. Moni voi ajat... Siis, mä en voi, enkä halua mielistellä ketään.
Ja se, että minkä takia mulla on tää, on ehkä yksi syy on se, että mä oon tässä kuukauden aikaan oppinut enemmän kuin koko elämässä tiettyjä asioita, niin elämäarvoja, niin kunnioituksesta, niin kun, ja parisuhteesta. Ja niin kun, nämä asiat sai mut ehkä tajua, että tätä elämää pystyy elämään erikin tavalla kuin elää sitä niin kun, tuon lain toisella puolella. Mut en mä rupea siltikään näätäilemään. En mä poliisin puolella, mutta en mä niin kuin ketään nuorta toivoa, että ne lähtis menee tonne harmaalle alueelle, koska sieltä on vaikea päästä pois. Ja sen takia mulla on tää, että koska mulla on, mä uskon, että mulla on 9 henkeä. Koska mä oon 4 kertaa ollut semmosessa mällissä, mut on 3 kertaa hakattu niin, että ei mun pitäisi olla tässä, ei lääkäreitten mukaan. Mä oon vetänyt 3 töverit, vai 4. 2 kertaa yrittänyt tappaa itteni, ja silti mä oon tässä. Niin se, että mä kävin Huhtalan Juhan universaalin liikkeestä, ja sain tän, niin tällä on helvetistä arvoa. Tällä on mulle arvoa niin puolison taalta, kun mulla on arvoa täällä niinku... Tää on vähän niinku ikuisen elämän, ystävyyden, rakkauden ja kaiken hyvän ja ehkä pahankin sellainen niinku rist. Miksikä mä tätä sanoisin? Mä ajattelen ehkä niin niinku tässä asiassa henkisessä, vaan ehkä mä ajattelen oman elämäni kannalta. Ja minkä takia mä arvostan. Mä arvostan kyllä henkimaailmaa, mä arvostan ihan kaikkea, mutta se, että nyt mun pitää oppia elää itteni kanssa. Ja mä aion perkele elää vielä 40 vuotta. Selvinpäin.